Moi vaan! Ja täällä LPSE ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja no, tällä kertaa mä ajattelin kuvata My Dayn. No, koska mä vaan halusin kuvata My Dayn. Ja joo, eiköhän sitten aloiteta My Day. Kello on jotain vähän yli 9. Anteeksi, että ei äsken tarkentanut, mutta kello on 4:09 ja niin. Mä en normaalisti käytä tätä mun taulukkoa, mutta mä vaan halusin tässä videossa vaan näyttää, että nyt on lauantai. En tiedä millainen ilma siellä on. Ja no ei sillä niin väliä, mä en jaksa käyttää tätä taulukkoa, mutta on lauantai joka tapauksessa ja joo. Luen siis, tai no en lue, vaan kun meillä on tiistaina, ensi viikon tiistaina, englannin koe, niin mä ajattelin vähän tehdä niitä tehtäviä siihen englannin kokeeseen liittyen. Joo. Jos mä tekisin vaikka tämän tehtävän. Minua kutsuttiin syömään, joten menen nyt syömään. Tietysti minua kutsuttiin syömään. Joo, menen syömään aamupalaa. No niin, nyt olen syönyt aamupalan. Ja seuraavaksi ajattelin tehdä maanantaille läksyt, mitä en ole vielä tehnyt. Ja niin. Tässä on maanantain lukujärjestys. Eikö aloiteta Saksan läksyistä? Jees, sain tehtyä kaikki läksyt maanantaita varten. Nyt ei tarvitse enää tehdä niitä. Jipii! Ja mennäänpäs katsomaan paljonko kello on. Kello on 11 vaille. Nyt menen ainakin juomaan vettä. No niin, mutta nyt me katsotaan. Ajattelin vähän, piirtää. Joo, mä piirtän. Mä piirrän tällaista ratsasta ja mulla on enää viimeiset viimeinen vaihe tässä piirtämisessä jäljellä. Meillä on siis Kubiksessa tällainen vihkamisen 10 vaihetta ja jokainen 5 aiheesta pitää piirtää siihen. Meillä on ollut vuosi tai se koulukausi aikaa piirtää ja meillä on noin 2 viikkoa aikaa piirtää tai jotain. Ja mulla on siis 7 valmista 3 keskeneräistä ja sitten tähän voi tehdä vielä lisätöitä näille tyhjille sivuille. Voin vähän näyttää millaisia aiheita täällä on. Täällä on tämmönen kissoja. Tällainen aihe. Ja asetelma. Ja herkkuateria. Ja maisema. Ja huvipuisto kesken mulla. Vapaa-aihe. Satumaa. Urheilija tosiaan, niin mulla on kesken vielä vähän keittiössä, joka on mulla vielä vähän kesken. Ja sitten eläin. Ja tää on tosiaan tyhjä sivesitys. Piirtänyt noita aiheita ja sitten haluan piirtää lisätöitä. Sitten lisää. Meillä on jotain liittypausia. Mutta joo, nyt mä sitten siis piirrän tätä vielä. Katsotaan, että saisinko sen sillain. Millaiset kynien näköiset. Esimerkiksi näin tuon kerran tässä.
nyt mä oon siis tehnyt ne asiat ja katsotaanpas paljon kello on. Ja sehän on 11.13. Joo. Ja nyt mä menen syömään lounasta. Tai no, en tiedä. Sitten mä tässä mä nyt vaan odottelen, että se olisi valmista, että se on mikrossa semmonen ruoka. Tulee kohta. Ja sit mä pääsen syömään, jee. Katsotaanpas mitä minä syön. Nyt olen autossa ja ja näette, että minne ollaan menossa. Joo. Olemme siis saapuneet Tokmannille. Anteeksi ajoittainen piilomainostukseni, mutta sori. No, nyt me ollaan täällä juhlissa oltu jo aika pitkänkin aikaa. Ollaan jo syöty herkkua ja kaikkea. Nyt vähän on tällaista lopettelua täällä menossa ja mä oon täällä makuuhuoneessa ja vähän jotain seuraavia Petsi-videoita suunnittelen ja askelteluprojekteja suunnittelen ja muuten mun piti kysyä, että haluaisitteko te, että mä tekisin askelteluvideoita? Mä voisin tehdä sellaisiakin askelteluvideoita, jotka ei liity petseihinkään. Että mä voisin tehdä jotain askelteluvideoita. Ihan sama mitä askelteluvideoita. Tai no petseihin liittyviä askelteluvideoita tai jotain. Haluaisitteko, että mä teen askelteluvideoita? Joo. Ja jotain tavaroita petseille tai sitten jotain muuta. Joo ja kertokaa siis ihmeessä, että jos teillä on jotain ideoita, että jokaisen aina, tää on tämmönen ilmoitus, että aina mulle saa lähettää ideoita, että mitä sä haluat, että millaisia videoita mulle tulisi. Ja niin, että aina saa lähettää ideoita tai ehdotuksia, niin mä katon, jos mä haluaisin tehdä jotain niistä. Joo,
Mutta joo, mä nyt jatkan juhlimista. Olemme saapuneet Prismaan ja anteeksi taas ajoittaisesta piilomainostuksesta. Lähtifoliopalloja. Aivan ihania. Käsittämättömän ihania. No hiusväreä. Mä tiedä, kun mun pitäis karnevaaleihin löytää joku asu. Meillä on joku koululla joku karnevaalijuttu. Niin, vappukarnevaali. Mun täytyis löytää joku hieno asu. Säätiö.